Ihana, että oot täällä tänä iltana ja tervetuloa Jouni ja Sanna Siltala ja ihana uskollinen Jarimme ja sinulle erityinen tervetuloa. Toivottavasti tänne. Toivotetaan toisemme tervetulleeksi. Otetaan tässä meidän sisäänveisuun laulu. Tiedättekö, mikä on sisään? Eikö se on ulosveisu Pohjanmaalla? Tietääkö joku, mitä tarkoittaa Pohjanmaalla ulosveisu? Okei, tämä on ihan hyvä tieto. Se on nimittäin vieläkin tänä päivänä, kun on voimassa, että on ystäviä Pohjanmaalla. Tarkoittaa sitä, että kun kyläkunnasta kuolee joku, niin siellä, tämä ei ole mikään kirkollinen toimitus, vaan tämä on ihan semmoinen perinne juttu siellä, Kaustisella ainakin. Niin sen talon, missä on, josta on joku lähtenyt iäisyyteen, niin tämä vainaja on siellä tuvassa ja kaikki kylän asukkaat niin tulee sinne, sinne niin kuin sanotaan, sinne lauletaan. Ja sitä kutsutaan ulos veisuksi. Eikä mitään puheita pidetä, eikä mitään, mutta tavallaan kunnioitetaan ja sanotaan jäähyväiset sille, sille, joka on lähtenyt siitä kyläpiiristä sitten pois. Ja tulee mieleen, että me voidaan sisään veisata. Joku vähän myöhästyy, voi hyvin tulla. Otetaan ihan tästä 157. Se on oikeastaan aika ihanaa. Laulu ja sopii hyvin meidän tähän rukoukseksi. 157. Nyt en muistanut kertoa teille, mutta oikein jo tästä vastaan, jos otetaan. Ei, hyvä. Hyvä. Yleensä aina kysyn etukäteen ja nyt vastaan, jos ei tässä voi olla totta. Joo. No joo. Mutta rukoillaanpa Isän meidän rukous yhdessä ja sitten siunataan.
Herran siunauksella itsemme ja toisemme sinä muodostaa. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Mä luen ihan jotain, että psalmista 66. Se on Jumalan sanaa ja kätketään sitä ja kiitetään siitä, että se saa vaikuttaa meidän jokaisen sisimmässä. Tämä on aika valtava psalmi. Tämäkin on, tässä ei sanota Daavidin, mutta Daavid on kirjoittanut suurimman osan psalmista, oletteko huomannut? Ja yhtäkkiä, kun istuin, oivalsin, että miten Daavid selvisi siitä elämästä, joka hänellä oli, koska se oli tosi rankka elämä. Niin jotenkin oivalsin, että se oli juuri se, että hän lauloi Jumalalle. Hän lauloi näitä, mitä me nyt täällä luemme. Ja kun näitä lukee, niin sehän on kertakaikkinen dialogi Jumalan kanssa, jossa aina ylistetään Jumalaa tuntumilta tuntuu. Ja hän on hyvin rehellinen tunteissaan, mikä on juuri niin upeata meitä varten. Ja ajattelin, että me myöskin voisimme tehdä omasta elämästämme psalmin. Psalmi Jonin mukaan. Ja helpottaisi ihan varmasti. Eli tämä on psalmi 66. Kiitos virsi Jumalan ihmeellisestä avusta. Kohottakaa Jumalalle riemuhuuto kaikki maa. Peisatkaa hänen nimensä kunnia, antakaa hänelle kunnia ja ylistys. Sanokaa Jumalalle, kuinka peljättävät ovat sinun tekosi, sinun suuren voimasi tähden. Sinun vihollisesi matelevat sinun edessäsi. Kaikki maa kumartakoon sinua ja veisatkoon sinun kiitostasi. Veisatkoon sinun nimesi kiitosta. Tulkaa ja katsokaa Jumalan töitä, hän on peljättävä teoissansa ihmisten lapsia kohtaan. Meren hän muutti kuivaksi maaksi, jalkaisin käytiin virran poikki. Silloin me iloitsimme hänestä. Hän hallitsee voimallansa iankaikkisesti. Hänen silmänsä vartioitsevat kansoja. Niskoittelijat älkööt nostako päätänsä. Kiittäkää te kansa meidän Jumalaamme. Korkealle kaiuttakaa hänen ylistystänsä. Hän antaa meidän sielullemme elämän, eikä salli meidän jalkamme horjua. Sillä sinä Jumala olet koetellut meitä. Olet sulattanut meitä niin kuin hopeaa sulatetaan. Sinä veit meidän verkkoon, panit kuorman meidän lanteillemme. Sinä annoit ihmisten ajaa päämme päällitse. Me jouduimme tuleen ja veteen, mutta sinä veit meidät yltäkylläisyyteen. Minä tuon sinun huoneeseesi polttouhreja, täytän sinulle lupaukseni, joihin minun huuleni avautuivat ja jotka minun suuni hädässänsä lausui. Tulkaa, kuulkaa, niin minä kerron teille, kaikki te Jumalaan pelkääväiset, mitä hän on minun sielulleni tehnyt. Häntä minä suullani huusin, ylistys tuli minun kielelleni. Jos minulla olisi vääryys sydämessäni, niin ei Herra minua kuulisi. Mutta Jumala kuuli minua, otti vaarin minun rukoukseni äänestä. Kiitetty olkoon Jumala,
joka ei hyljännyt minun rukoustani, eikä ottanut pois armoansa. Herra, me kiitämme siitä, että me saamme tässä käydä ylistämään sinua vapaana syyllisyydestä. Ja sinun palvelijanasi minä saan sanoa jokaiselle täällä olijalle, että Isä on armosta. Jeesuksen Kristuksen tähden antanut sinulle kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja sinä saat ottaa vastaan tämän anteeksi annon ja sovituksen Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä Jeesuksen maahan viattoman maahan vuotaneen veren tähden. Aamen. Käydään ylistämään. Täällä on kattoja kyllä, tulkaa sisään vaan. Eli nyt me tehdään niin, että ihan numeron sieltä kun huudat, niin sitten me lauletaan, jos me vain osataan, niin kyllä lauletaan. 154. Saus korpeen synkeään,
Yeah.
Jossain korvosi laulun Jumalalle, halki taivaan halki maan. Ja ajattelin, katsonpa tuokin ohjelmas sitten TV7:stä. Ja siinä kuulkaa kerrottiin, millä tavalla kristin usko leviää Aasiassa, Kiinassa, Intiassa. Se oli aivan huikeeta. Sieltä nimenomaan lähtee ilosanoma. Ja juuri kuulin tuossa matkalla, että Iranissa mieletön epäluulo ja vihamielisyys länsimaisia kohtaan, ne tiputtaa meidät kaikki amerikkalaiseksi ja vihaavat meitä. Kun kiinalaiset menee sinne, niin ne ottaa raamatut, ne ottaa evankeliumin vastaan. Eli siellä todella se on aika iso se perhe, mutta ihan näitä on tämmöinenkin perhe olemassa. Aloitaisiin vielä joku ja sitten Jukolla ja sitten Kristus. Sieltä nopeasti. Kahden Jumalan purkua. Mikä se on? Kaksi ja kolme. Kaksi, kolme, kuusi. Thank you.
Kiitos kaikille. Mennään. Että voi nostaa sieltä.
Me ollaan täällä välilläkin käyty muusikkoa. Missä minun esitteli? Sydämessä on aina ollut Tuusula. Silloin me asuttiin Jyrylässä, kun on tosiaan täällä rupesin käymään. Ja sitten niin voisit kertoa, että kun vähän vuoron perään puhutaan, niin sitten mitä haluaisit omasta elämästä. Näin. Elikkä tosi ihana oli tulla ja kiitos kutsuttiin. Se miksi jos ylistys oli tänä aiheena, niin se oli ehkä, että meitä pyydettiin ylistyksestä. Ja se on ollut sydäntä lähellä meillä molemmilla sen takia, kun on elämässä ollut haasteita paljon, ollut paljon vaikeuksia. Ja ihan niin kuin tuossa oli puhetta, että Daavidkin ylisti. Ja silloin se ylistys oli tapa päästä asioiden yläpuolelle. Ja niin me muistetaan meidän sydäntä. Älä pelkää minun sieluni, että kuka tuota Herra, hän on niin hyvä ja ihmeellinen. Ja niin tänäänkin. Ja me ollaan oltu tuossa hiiliruumissa, oltu tuossa ylistyksestä, pidetty sellaisia ylistyspäiviä. Ja siellä on paljon laulettu ja ylistetty Herraa. Ja siinä ylistyksen ilmapiirissä Jumala sitten puhuu ja näyttää oman ihanuutensa ja rakkautensa. Ja sitten meillä on sellaisia pieniä opetuspäkkiä siinä ohessa, mutta se ylistys, yhteinen ylistys, se on niin tärkeä. Ja sille varmaan voisi aina enemmän ja enemmän antaa aikaa, koska siinä me niin kuin muistutetaan sydäntä isän hyvistä teosta ja sitten sielukin lähtee pikkuhiljaa mukaan ja näin, niin sitten meidän sydämme on vastaanottavaisempi sitten sanallekin paremmin, niin kuin tänäänkin ylistettiin. Oikein halusin oikein, että munkin sielu lähtee mukaan välillä. Olen jäykkä. Oletteko tekin jäykkiä välillä? Että ei meinaa lähteä niin kuin heti ensin, mutta kyllä se siitä sitten. Tällaisia alkuajatuksia. Mitäs sulla? Niin se, mitä suusta on lähtee, niin se menee myös omaa korvaa. Sitten kun se meidän sielumme sitä aikamme kuuntelee, niin silloin tahtotunteet ja ajatukset rupeaa aistumaan se totuudella, mitä meidän suusta tulee, että me yhdistetään Herraa ja hänen suuruuttaan. Sitten kun meillä on se oma asema, mikä meillä on niin lapsina siinä, niin siinä on se olla vapaata se yhdistäminen. Mä ajattelin, että Sanne auttaa tälleen tunnevoittaisesti, mulla on parempi olla muistiinpaneja sitten. Olla se, että sulla on ollut. Ja sitten ihan tästä ylistyksestä, että mitä se oikein on? Mitä te ajattelet, että se ylistys on, jos ihan mietitään, että mitä se tarkoittaa? Se onkin vähän, oikeastaan ihan vaikeakin. Mitä kaikkea se on? No, se varmaan kohdistuu siihen, että Herra on hyvä. Mm. Teitä kohtaan. Joo. Sanoin, että se on se, että me kiitetään Jumalaa hänen suuresta teostansa. Et palvontaa sitä, että me kiitämme siitä, kuka hän on. Joo, aivan. Onko vielä jotain mielessä jollakin? Tämä ylistämisessä pääsee lähemmäksi Herraa, että se täyttää sitä, mitä hän on kaipaa, niin sitten pääsee ne ylistämään, niin pääsee lähemmäksi. Joo. Se on oikeastaan paljon asioita ja näitä asioita, mitä tässä oli, ja sehän on meidän laajakin alue, että kertoo varmaan sitten muutamia ajatuksia, millä on tässä. Ja toivotaan, että me saadaan jokainen jotain, että voidaan sitten mietiskellä kotona ja Herraan pääsi ilmestystä meille kaikille vielä sitten tämän jälkeenkin sitten tästä, mitä se on. Oikeastaan oikein miettii sitä kerran, että mitä se on, että olisiko se tämmöistä sydämen asennetta Jumalan edessä. Meidän mieli voisi olla, henki ja sielu, kaikki Jumalan edessä voisi ylistää Herraa. Jumala oikeastaan on kutsunut, että se olisi korkein kutsumus meidän elämässä. Että oikeastaan, että meidän koko elämä voisi olla niin kuin ylistyslaulu Jumalalle. Aatelkaa. Eikö se ole aika paljon? Että meidän koko elämä. Siksi meidän, jotka olemme jo ennalta saaneet panna toivomme Kristukseen, tulee elää Jumalan kirkkauden ylistykseksi. Efesolaiskirja 1 ja 12 ja sitten tämä uusi käännös sanoo, että eläisimme Jumalan kirkkauden ylistykseksi. Se on aika paljon sanottu.
Ylistämiseen liittyy monia asioita. Kuka Jumala on ja miten me koetaan Jumala? Sitten se on meidän identiteetti, on tosi tärkeä asia. Millaisena me nähdään itsemme ja millaisena tosiaan me nähdään Jumala. Ja sitten vielä se, että miten Jumalan sana meidän sydämeen on saanut asettua ja kuinka paljon me tunnetaan sanaa ja kuinka paljon me oikeastaan ollaan sanan kanssa samaa mieltäkin. Näistä asioista, että mitä Jumala sanoo itsestään ja mitä Jumala sanoo, millaisia me olemme ja suhteistamme keskenämme ja näin. Ja oikeastaan tämä isän sydän asia onkin sitten, kun Miia ja Kiu tulee ensi. Kahden viikon päästä puhuvat sitten tästä. Mutta oikeastaan tämä isän sydän ja että me tunnetaan isän, niin se on oikeastaan pohja sille ylistykselle ilman, eikö ole, että jos me ei tunneta isää, niin ei voida häntä ylistää. Eikö ole näin? Sen takia se on avain myös tälle asialle, että me ymmärretään isän rakkaus ja että me voidaan aina lähestyä häntä. Oikeastaan elämä ylistyksessä ja palvonnassa täyttää kaikki meidän syvimmät tarpeet. Ja se on hämmästyttävää, että se tuo Jumalallekin tosi suurta iloa. Sefania 3.17. Herra sinun Jumalasi on sinun keskelläsi, sankari, joka auttaa. Hän ilolla iloitsee sinusta. Hän on ääneti, sillä hän rakastaa sinua. Hän sinusta riemulla riemyitsee. Mä ajattelin, että jos me voitaisiin tässä rukoilla lyhyesti tai aika pitkästikin ja ihan semmoisen ylistyksen ja kiitoksen muotoon on pukenut tämän runon, siis rukouksen ja yhdytään kaikki sydämessämme tähän. Mä luen täältä näitä, voisi nyt ihan vapaastikin rukoilla, mutta mä nyt olen laittanut tähän. Kiitos Isä siitä, että me ollaan saatu tänään kokoontua tänne yhteen ylistämään ja palvomaan sinua ja ihmettelemään sun suuruuttasi. Kiitos Isä, että tahdot kohdata meistä jokaista tänään. Jeesus. Sä tunnet meidät kaikki paremmin kuin me itse itseämme tunnetaan. Isä, me tahdotaan tänään ylistää sua. Ja tänään muistuttaa sydämemme siitä, kuinka hyvä sinä olet. Kuinka uskollinen sinä olet. Mä haluan tänään kiittää Isä sua siitä, Jeesus sinua, että sä suostuit Isä-rakkauden suunnitelmaan ja kuolit meidän puolesta, että meidän ei tarvitsisi kuolla. Ja että sä avasit Jeesus minullekin tien Isän syliin. Kiitos Jeesus pelastuksesta. Kiitos iankaikkisesta elämästä. Mä päätän tänään valita heittää pois kaiken huolen. Kaiken se, joka sitoo mua ja kaiken se, joka estää näkemästä Jumala, Isä sua just sellaisena kuin sä todellisuudessa olet. Kaikki valtiana Isänä, joka tunnet minut ja tiedät kaikki mun elämäntilanteeni. Kiitos, että sä rakastat niin paljon mua. Kiitos, että sun rakkautesi on niin ehdotonta. Ja kiitos, että sinulla on ratkaisu kaikkiin meidän elämän kysymyksiin. Ja kiitos Isä, että mä saan tänään valita katsoa elämää toivosta käsi sinun kanssasi. Kiitos, että sinulla on hyvä suunnitelma mun elämälle. Ja että tahdot täyttää kaikki mun tarpeeni tänäänkin. Tänään Isä, luotan sinuun. Enkä mä tahdon luottaa tunteisiin, enkä olosuhteisiin, vaan Isä, valitsen luottaa sinuun. Kiitos Isä, että mä saan tänäänkin valita sanoa kyllä kaikille Isä siunauksille, joita sä tahdot mun ja meidän kaikkien elämään antaa. Tänään Isä tahdon luottaa sinuun enemmän kuin koskaan ennen. Tänään mä tahdon Isä tunnustaa sulle, että rakastan sua ihan koko sydämestä. Mä tahdon tänään tunnustaa, että mä tarvitsen sua enemmän kuin mitään muuta. Ja
Ja mä isä kiitän siitä, että mulla on tänäänkin lupa tulla lapsena sinun eteesi ja katsoa sua kasvoista kasvoihin ja muuttua. Ja kiitos, että mä saan levätä sinussa, isä, ja oppia aina uutta sinusta ja sun hyvyydestä. Isä, tänään tahdon heittäytyä koko sydämestäni sun suunnitelmaan, koska tiedän, isä, että sulla on hyvät ajatukset mua kohtaan. Kiitos, Pyhä Henki, että sä oot täällä tänään johdat tätä meidän tilaisuutta ja puhut jokaisen sydämelle, mitä kukin meistä tarvitsee. Pyydän, isä, että ilmestys voisi virrata tässä paikassa niin, että rakkaus voisi täyttää meidän kaikkien sydämet. Me kaikki saataisiin tulla kosketetuiksi. Et kun me täältä lähdetään, niin me saataisiin olla täynnä luottamusta elämään ja luottamuksessa sinuun. Aamen. Kukaan huomaa, että me edes vaihdetaan, kun mehän ollaan yksi. Itseasiassa sanotaan, että rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikista sydämestä, sielusta, voimasta ja niin edelleen. Tällainen hyvä kysymys, että kun me tuossa lauletaan, se on kun me lauletaan Jumalaa, että me ylistetään hänen tekojaan, tai se salmi, mitä Herra esimerkiksi luki, niin voinko minä ylistää Herraa mun Jumalani? Kaikista sydämestäni, kaikista sielustani, kaikista voimastani, kaikista mielestäni. Et se ei ole vaan niin kuin jotain lauseita, joita mä luen. Tai jota luetaan jossain tilanteessa. Vaan että meillä on oikeasti kohde sille, että se ei tule niin tavan vuoksi tai sen takia, että joku muu kuuntelee tai jotain muuta. Että voi niin kuin asettua sen tilanteen kanssa. Joskus nuorena, siis vähän nuorempana vielä kuin nyt, mä halusin varmuutta siitä, että Jumala oikeasti, muistan kun istuttiin siellä seurapenkissä ja saarnassa siellä sitten, ja oli jotain semmoisia tietynlaisia toistuvia tapoja ja tämmöisiä fraaseja ja muita, miten mä huomasin, että se vaikuttaa niin kuin myös tunne-elämään ja ihmisiin. Joskus varmaan monesti meillähän on tunteita, se on ihan okkin. Mutta sitten mä muistan, että joskus lukoilin, että herra, mä haluan tietää, mikä tämän asian kanssa on niin kuin oikeasti totta. Mä en halua, että mikään vaikuttaa minun niin kuin tunteiden kautta siihen, niin kuin, tai ohjaa sitä kautta, että ei toi tuntuu nyt hyvältä, mä otan ton. Tai jotain muuta, että mä haluan saada vakuutuksen eteenpäin. Herra, että sä puhut mulle. No yleensä se reitti meni sinne tähän. Sieltä tuli armo ja rakkauden sana, niin se murti aina sen sydämen kuitenkin sitten. Ja niin se tekee edelleenkin, että se hyvän paimenen äänen niin kuin tunnistaa. Mutta sittenhän sitä kaikkea muuta niin helposti voi tulla mukaan siihen. Ja muistan, kun mä yritin olla oikein tiukkana, mutta samalla pyysin, että hän niin kuin tunkeutuisi sen kaiken sen suojauksen läpi. Mä annan luvan, että hän saa tulla. Mutta mikään muu, mikä ei ole hänestä, että se ei saa tulla. Mehän pidetään joskus ihan tietoisesti tai jopa tai tiedostamattomia sielun huoneen ovia lukoissa, johtuen, että joku on joskus avannut niitä vähän väkivalloin tai tullut meidän elämään, rikkonut rajoja tai on jotain sattunut, minkä takia me ollaan päädytty, että nyt suojataan. On jotain sellaisia alueita ja silloinhan me ei uskalleta avata sitä helposti myöskään taivaan isälle. Vaikka hän tulisi niin kuin rakastavasti, mutta meillä on, saattaa pelko estää sen. Ja tämä on sitä, kun sanon tuossa, että voimme yhdistää kaikista sydämestä, niin kaikista sielusta. Eikä jos mä oon valinnut joku mun sydämen alueella, jossain mun sielun alueella, sellaisia alueita, joita mä oon päättänyt, että ne on niin lujasti kiinni, että mä olen sen alueen Jumala itse asiassa silloin, jos mä hallitsen siellä. Mun pitää varmistaa se. Ja mä en usko, että päästään Jumalalta sinne silloin. Niin ylistäessä on joskus hyvä siinä tilanteessakin sanoa Herralle, että mä haluan ylistää sua nyt ihan oikeasti, ihan täysillä. Mä haluan avata ne huoneetkin, mitä mä en ole, että sekin, mikä on ollut pimeänä kauan, että sekin saisi ylistää sua.
että se korottaisi sitä, että sä saat olla mun rakas isä, sä saat olla mun Jumala silläkin, silläkin alueella, koska sä tiedät kaikki ratkaisut kaikkiin asioihin. Sä tiedät, miten tämä haava parantuu täällä. Sä tiedät, miten mä voin olla vapaa ja mun ei tarvitse olla sidottu ja kahlittu. Sitten me annetaan tavallaan niin kuin hänelle lupa niistä avaimista. Annetaan hänelle avaimiset, että sä saat tulla. Ja mä haluan ylistää sielläkin. Mä oon yrittänyt olla Jumala, koska mun pitänyt suojella itseään. Niin nää saattaa olla sellaisia tiedostamattomia, että pyhä henki auttaa siinä tilanteessa. Vaikka joskus ylistyksen aikanakin tunnistamaan sen, että sanoa, että ei nyt mä tiedän. Mulla on lukki kiinni tuolla ja tota, se ei ole tietenkään mikään tuollainen sielunhoitotapahtuma, mutta se voi auttaa siinä, että voi antaa sen niin kuin Jumalalle, että se, siitä lähtee sellainen prosessi liikkeelle sitten, mikä kuitenkin tuo vaan lisää vapautta elämään, koska Herra on tehnyt meidät vapaiksi lapsiksi ja se, missä Herran henki on siellä vapautta. Tämä oli se, mitä siinä jossain alueella, kun ties, että tietynlaiset jutut omassa lapsuudessa pystyy vaikuttamaan siihen, että pystyy tietynlaisella puheella vetoamaan joihinkin alueisiin niin, että ei ollut ihan varma, että oliko se nyt oikeasti Jumalan sana mulle vai liikuttiko mua joku muu asia. Niin se oli tämmöinen johdatus tavallaan tähän, että taivaan isälle kannattaa avata kaikki sydämiä sielun ovet, että hän vaan on niin rakastava isä, mainos 2 viikon päästä tällaista tapahtumasta. Kun oppi tuntemaan rakkaan taivaallisen isän joskus, niin sitten mä muistan, mulle tuli tämmöinen ajatus, että mitäs sitten kun Jumala on pyhä, enkelit laulaa, serafit pyörii siellä valtaistuvan ympärillä, laulaa pyhä, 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 pyhä. Et silloin kun mekin lauletaan, me voidaan yksi hengen sielulla nähdä se. Me voidaan niin kuin, oikeastaan me voidaan päättää katsoa sitä, että hei, nyt se mitä tapahtuu taivaassa, tapahtuu myös maan päällä. Samaan aikaan tapahtuu kuin maassa, niin kuin taivaassa. Kun enkelit laulaa pyhä, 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 me lauletaan täällä maan päällä, niin silloin me ollaan yhtä taivaan kanssa, koska ne sanat on ihan sanoja. Se on niin kuin upeeta. Ja mä muistan, että tähän pyhä sanaan on vaan liittynyt jotenkin sellaista ehdottomuutta ja niin sellaista jotain niin suurta, jotain semmoista, mikä on vähän niin kuin pelottanutkin. Ehkä se johtui siitä, että itse oli vähän semmoinen suurpiitainen lapsaikana ja isä oli semmoinen vähän tämmöinen tarkistus osa, mistä edettiin osassa sen mukaan, mutta kaikki jotenkin ihan osattuja. Selkäsanat oli sitten niin kuin vähemmänkin säännöllisiä jäljellä, että kun tuli tehty jotain muuta, mikä ei ehkä ollut sitten niin, että minusta oikein ja kohtuullista. No sit oppi tämmösen, että tuli jotenkin sellainen ajatus siitä, että isä, vanhurskaus, pyhyys, ehdottomuus, tarkkuus. Niin tää ajatusrakennelma vaati sit semmoista käsittelyä tietenkin Herran rakkauden edessä ja purkua, koska hän isänä on tietenkin erilainen kuin minä isänä lapset tai mun isä mulle. Vaikka nyt mä tiedän, että oma isä ei itse asiassa ei ollut pelkkää sitä, mutta jotkut asiat jäi paljon jälkeen semmoset silloin. Ja niin puhutaan ylistyksestä, mutta tämä liittyy siihen. Minun oma isä ei ollut musta vanhainen. Samoin ymmärrän nyt, että kaikki tuo taivaan isän pyhyyteen liittyvä vanhurskaus ja ehdottomasti niin epävanhurskautta ja syntiä epäpyhää vastaan, niin se ei ole meidän niin Jumalan lasten rankaisuus tarkoitettu tai mitenkään sellainen, että meidän tarvitsisi pelätä sitä pyhyyttä, niin kuin hänen läsnäoloon menemistä. Mehän saadetaan pelätä, että nyt hän näkeekin kaiken. Se voi olla, että hävettää, että hän näkee nyt oikeasti. Tai niin kuin, mitä jos ihmisetkin näkisi, tai jotain tämmöistä. Ja sitä saattaa aristaa mennä sen taivaallisen isän eteen, niin kuin on ehkä voinut aristaa joskus jonkun maallisen auktoriteetin eteen. Mutta sen on löytänyt, että isäni vaan rakastaa meitä, mutta sitten se pyhyys. Ja se tavallaan semmoinen tuli, mikä siinä on, niin se polttaa sitä, mikä sotii mua vastaan oikeasti. Kun pyrkii vahingoittamaan mua ja tunkeutua elämään ja yrittää niin kuin viedä poispäin sitä rakkaussuhteesta isän, taivaan isän kanssa. Ja siitä, että hän saisi olla kokonaan Jumala, että mä en rakentelisi muita jumalia. Itse asiassa se valo, niin kuin Herran läsnäolossa, niin sehän, siinä on niin paljon valoa ja kirkkautta, että sehän paljastaa meille itsellemmekin silloin saattaa olla välähdyksenä asioita. Jotain hyvää, että me voidaankin mielestä laittaa siihen
Herran eteen, koska se kaikki sotii yhtä lailla, mikä ei ole hänelle sopivaa, niin se ei ole meillekään. Se sotii meitä vastaan oikeasti, meidän vapauttamme vastaan. Tämä kun on löytynyt, että se on oikeasti se, sehän on niin kuin oikeastaan todella, todella upeaa, että Jumalan tuli polttaa sitä, mikä vahingoittaa meitä. Tämä rakkaus ja hyvyys niin samassa isässä niin auttaa meitä menemään lähelle ja rohkaisee meitä menemään lähelle. Jos nyt sen kaikkein pyhimpään voi mennä, niin siellä on näin. Koska hän meitä rakastaa ehdottomasti. Jumalan läsnäolossa ja kaikkein pyhimmässä niin epäjumalat ja kaikki muu paljastuu. Itse asiassa se auttaa meitä riippumaan yksin Jeesuksessa kiinni. Niin kuin Daavid sanoi, että sinusta on näyksen riippunutta. Että mikään meidän perusturva ei rakennu jonkun tällaisen epäjumalan asemaan. Saattaa niin kuin vaimikkaa tehdä sitä. Tähänkin ylistys on oiva ase, oiva lääke. Eli joku oma viisaus tai ymmärrys jossain alueella tai minkä varaa rakentaa niin kuin elämänsä perustaa tai raha tai maallinen asema tai luonnonlahjat tai Jumalan antamat armolahjat jotain palvelut, joita varten. Vaan yksin hän saa olla meidän Jumala. Että mikään ei pääse rakentumaan semmoiseen, mihin me niin turvataan jotain perustaa. Silloin me voidaan kiitoksen ja ylistyksen kanssa olla niin kuin vapaasti hänen edessään. Ja sitten hänen läsnäolossa tulee oikein niin kuin iholle ja tai läpi siitä, jos näin voidaan sanoa. Niin silloin voidaan niin kuin, me voidaan niin kuin ikään kuin katsella häntä hengen silmiin ja voidaan ihailla häntä. Ja voidaan niin kuin ihmetellä hänen kaikkivaltiutta ja täydellisyyttään. Ihan niin kuin lapset, jos puhutaan vaikka palvomisesta. Tiedätte, kun lapsi palvoo oikein vanhempaa, kun se osaa kaiken. Katsoo isän niin palvoon tai äitiä, että pieni lapsi ihmettelee. Miten voi olla noin taito? Ja sitten me tiedämme, että voidaan, niin kuin, kun me mennään siinä, ollaan siellä kaikkien pyhimmässä. Me ollaan ensin, me ylistetään Herraa. Hänen suuria tekoja, niin me ollaan kiitetty häntä. Ja jossain vaiheessa me voidaan niin häntä itseään, me voidaan vaan ihailla ja ihmetellä ja puhua siitä, kuinka ihmeellinen hän on. Ja kertoa hänelle sitä, hänhän sen tietää. Mutta se, hän silloin, hän tykkää, että se suhde, me nähdään oikeasti niitä asioita, koska me saadaan silloin olla vielä lähempänä. Niin se lapsen ja vanhemman suhde tässä silloin, se on sellainen täydellisenä kuvana, niin se on jotain pientä, mitä se voisi olla tietenkin Jumalassa, koska Jumalan täydellisyys on niin loputon ja niin ääretön. Että jos ajatellaan, että silloin kun se savukin tuli sen kaikkein pyhimpään, kun Jumala tuli sen telttamaan, niin eihän siellä näkynyt enää mitään muuta. Ihmiset ei näkynyt, yli papit ei näkynyt, siellä näkyy vain Jumala itse. Eli silloin kaikki huomio kiinnittyy häneen. Silloin ei puhu mistään tapahtumista, vaan hän täyttää sen tilan. Omalla olemuksellaan ja omalla pyhyydellään ja suuruudellaan. Se on palvontaa. Voidaan nähdä jotain kuvia jostain, kun ihmiset palvoo jotain itse rakennettuja jumalia tai jotain uskonnusjumalia eri puolilla maailmaa. Niin oikeasti niin palvoo. Me ollaan oltu aika huonoja näissä, jos meillä on kuitenkin elävä Jumala. On kaiken muun yläpuolella. Jumala itsekin ihmettelee, että kun ihmiset tekee sellaisia puisia jumalia, niin ne heittää sitten vielä uuniin polttaa niitä puita. Ja Jesajassa voi Hesen kielessä myös tarkemmin. Mutta joskus mulla on sellainen vähän analyyttinen mieli. Mä haluan tietää, miksi asioita tapahtuu. Siksi mä haluan tietää perusteita senkin, tähän ylistykseenkin. Et joskus on tullut sellaisia tilanteita, että mä haluan niin miettiä hengellistä todellisuutta ja sen olemassaoloa ja että mitä tämä kaikki oikein on. Ja rupeaa niin analysoimaan niitä juttuja muuten kuin pelkästään hengen silmiin. Rupeaa tulla sellaista niin häiriötä siihen, että onko tämä todellisuutta ja mitä nämä kaikki asiat on. Nyt mä oon oppinut sen, mä tiedollisesti otan silloin, mä haluan ylistää Jumalaa.
Mä alan ylistää häntä ääneen ja julistaa hänen korkeuttaan ja hänen suuruuttaan. Tiedätkö, että nämä lähtee pois nämä tämmöiset häiriöäänet ja tämmöiset. Ei mitään ääniä ole, niitä kuulen, mutta siis semmoiset ajatukset, mitkä tulee kiusaamaan. Niin on lähtenyt silloin ja nyt on oppinut semmoinen kaikissa tilanteissa, koska sitten me ylistetään Jumalaa, niin pyhänkin tulee sanomaan siihen aamen ja hän tulee niin kuin vakuuttamaan. Näin se on, näin se kuuluu olla. Silloin tulee niin kuin täysrauha niihin tilanteisiin ja asiat asettuu oikealle kohdalle. Sana vahvistaa muutenkin, niin kuin Sanna sanoi. Sana vahvistaa meitä aina siihen oikeaan niin kuin asemaan ja näkökulmaan asioihin ja todellisuuteen. Niin kuin yksi pastori Teemme sanoi, että usko siihen Sannaa. Sanna sitten katsoo mua aina. Jesaja 55:10-11. Niin kuin sade ja lumi tulevat taivaasta, eivätkä sinne palaa, vaan kastelevat maan, joka hedelmöityy ja versoo, ja antaa kylvijälle siemen ja nälkäiselle leivän. Niin käy myös sanan, joka minun suustani lähtee. Se ei tyhjänä palaa, vaan täyttää sen tehtävän, jonka minä sinne annan, ja saa menestymään kaiken, mitä varten sen lähetään. Tuli sitä. Sana tuli. Soitko mulle? Niin, kun aamu soitti ensin mulle ja sitten se, että me uskotaan, mitä Raamattu sanoo, mitä Jumalan sana sanoo, niin se puhuu Jumalasta, se puhuu Israelin kanssa, puhuu paljon asioista, mutta se puhuu myös meistä. Niin, mulla olisi tämmöinen muutama lause, mä voisin sanoa edellä, niin sanotaan te perässä. Me julistetaan tätä itsellemme, näkyväiseen maailmaan ja näkymättömään maailmaan. Minä uskon, että Raamattu on kirjoitettu Jumalan sana. Minä uskon, että Raamattu on kirjoitettu Jumalan sana. Minä uskon, että Jumala on tarkoittanut sen minulle. Minä uskon, että Jumala on tarkoittanut sen minulle. Minä tunnustan sen totuuden kaikessa. Minä tunnustan sen totuuden kaikessa. Mitä se sanoo Jumalasta ja mitä se sanoo minusta? Mitä se sanoo Jumalasta ja mitä se sanoo minusta? Annan sanan muuttaa minut sellaiseksi, kun se sanoo minun olevan. Annan sanan muuttaa minut sellaiseksi, kun se sanoo minun olevan. Otan sen vastaan Jeesuksen nimessä. Otan sen vastaan Jeesuksen nimessä. Aamen. Ylistykseen tämä liittyy siten, että me ymmärrämme ja uskomme sydämessämme sen, että Herra on ylistyksen arvoinen ja Herra on kaiken palvelun arvoinen ja paljon paljon enemmän. Sana sanoo, että hän on kaiken ylistyksen arvoinen. Ja se sanoo, että te olette valkoiden lapset. Sano paljon asioita myös meistä, niin kuin Jumalan lapsen. Se kaikki, että kun me odotetaan se tosissaan, mitä se sanoo, ja mitä psalmit sanoo, mitä Daavid ja muut ylistämme Jumalaa, kun me mennään mukaan siihen totuuteen, niin sehän on sitä, kun me katsotaan kasvusta kasvoihin Jeesusta. Se muuttaa meitä, sana muuttaa meitä. Ja meidän tarvitsee olla niin kokeroisia, niin kuin miettiä itse niitä ratkaisuja aina. Tuossa meni. Ei tämä montaa tuntia kestä. Vaihdellaan. Joo. Eli isän rakkauden tunteminen, se on avain ylistyksessä ja valvonnassa. Ja tuosta, että miten me voidaan lähestyä Jumalaa uudessa liitossa, niin tämä on meille kaikille, täällä on paljon rukouksen ihmisiä ja sanatuntijoita, paljon enemmän tuntijoita kuin me ollaan, mutta muistutellaan sydämiä, Hebreaskirja 10:19-20. Koska meillä siis veljet on luja luottamus siihen, että meillä Jeesuksen veren kautta on pääsy kaikkein pyhimpään, jonka pääsyn hän on vihkinyt meille uudeksi ja eläväksi tieksi, joka käy esiripun, se on hänen lihansa kautta. Eli tosiaan Jeesuksen työn kautta meillä on pääsy sinne kaikkein pyhimpään suoraan sinne isän syliin ja sinne rakkauden lähteelle. Ja kun meillä on tämä ymmärrys siitä sanasta, että me oikeasti on päässyt suoraan sinne,
meidän tarvitse arkailla, vaan me voidaan käydä ylistyksen, iloiden ja riemuiden ja avoimin mielin ja rohkeasti. Ja kaikkein pyhin, mitä se oikeastaan on? Mitä sitä ajattelette? Meillä on pääsy kaikkein pyhimpään. Siis on aina väli miettiä, mitä nousee mieleen. Ei ole varmaan sellaisia oikeita ja vääriä vastauksia tässä. Mitä se tarkoittaa? Olla kaikkein pyhimmässä. Voisiko se olla ihan sitä Jumalan läsnäoloa ja hiljaisuutta, kirkkauden läsnäoloa, Isän sydämen ääntä, Isän läheisyyttä, rakkauden ilmapiiriä, perusluottamusta ja turvaa. Siellä kaikkein pyhimmässä me varmaan saadaan voimaantua ja täyttyä hengellä. Ja siellä me varmaan saadaan löytää myös meidän elämän tarkoitus ja suunta. Ja siellä varmasti me saadaan myös parantua. Me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Ja siinä on kaksi asiaa, mitkä pisti silmään, että peittämättömin kasvoin me saadaan katsella Herran kirkkautta ja me muutumme, kun me katselemme häntä. Me ylistetään, niin me saadaan rohkeasti. Evankeliumi on vienyt meiltä pois sen verhon ja me nähdään, saadaan niin kuin nähdä hänet ja että me saadaan muuttua. Ja itsekin ajattelen omassa elämässäni, usein kun haasteita ja vaikeita, niin juuri sen takia, että mä haluan muuttua. Mä haluan nähdä hänet ja mä haluan nähdä hänen suuruutensa ja ikään kuin uudestaan sen, että hänellä on vastauksia kaikkiin kysymyksiin ja hän hallitsee tätä tilaa, hän tietää kaikkia tarkalleen. Ja että mulla on turva olla hänessä ja muistan, miten suuri hän on ja miten kuitenkin pieni minä olen. Ainutlaatuinen, mutta pieni ja kuinka hän pitää musta huoleen. Mutta tämä peittämättömin kasvoin puhuu mulle myöskin, se ei ole varmaan teologisesti oikein, mutta semmoinen ajatus, että me saadaan niin kuin avoimina ja paljaina olla Isän edessä juuri tällaisina, koska hän tietää, millaisia me ollaan, niin kuin Jouni puhuu. Ja me saadaan olla niin kuin ihan paljaina. Ja silti me tiedetään, että hän rakastaa meitä. Ja kun me tällä tavalla saadaan lähestyä Isää, niin kuin sydän avoimena ja paljaana ja rohkeasti, silloin voidaan olla rohkeita. Me tiedetään, että Isä tuntee meidät, niin sitten me voidaan silloin täydellisesti sydämessä ylistää ja palvoa häntä. Ja mitä se sitten tarkoittaa, kun minäkin mietin, että kun mä palvon ja ylistän, niin mitä silloin tapahtuu? Niin tosiaan niin tässä jo sivusinkin sitä, niin et meillähän tämä näkyväinen ei muutu. Vaikka hengessä me kutsumme esiin näkymättömät, kun ne olisivat ja ne tulee, mutta näkyväisiksi sen jälkeen, mutta että me päästään sinne ylistyksessä sinne taivaallisiin ja sinne kaiken yläpuolelle, niin siellä meillä on se rauha ja lepo ja luottamus. Meidän haasteet pienenee siellä ja Kristus saa enemmän tilaa. Me saan täyttyä levossa ja luottamuksessa. Kun mä lähden töihin, niin mä aloitan sen päivän ylistyksellä ja ei se aina niin pitkä ole, mutta sitten työmatkankin aina sitten ylistän. Ja luovutan elämäni ja luovutan sen työn ja ne päivän askareet ja kaikki ne kysymykset ja ne haasteet. Mulla on niin turvallista, kun mulla on sellainen Isä, joka tietää paremmin ja tietää jo vastaukset, on jo odottamassa mua. Mulla on paljon helpompi ylistyksellä aloittaa se päivä ja sen jälkeen kaikki sujuu paljon helpommin. Eikä se ole vaan sitä, että mun mielessä tapahtuu joku asennon muutos, vaan oikeasti Pyhä Henki saa siinä tilaa ja Pyhä Henki saa virrata ja Pyhä Henki täyttää mut ja antaa ohjeita ja opastaa ja neuvoo mua sit siellä työssä niissä haasteissa, missä voi olla. Hän antaa voimaa ja viisauden.
ja ratkaisu kaikkeen. Niin se, miksi tämä ylistys on ollut niin tärkeää omassa elämässä, niin se on ollut just senkin takia. Se on semmoista, saako sanoa, että itsekästäkin, että elämä on helpompaa. Toki se on, hän on kaiken ylistyksen arvoinen ja hän on, ansaitsee kaiken meidän huomion ja ylistyksen ja kiitoksen, koska hän on niin ihmeellinen. Mutta myöskin se, että ihan arjesta tulee toisen näköistä, kun hän saa hallita, koska hän on hyvä ja hän on pyhä ja vanhuskas ja oikea mieli. En mä tiedä, onko mä selittää, mitä se mun arjessa se ylistys on. Mutta meillä on aina päässyt kaikkien pyhimpään isän valtaistuminen eteen siinä ylistämään ja palvomaan häntä. Ja muistuttaa omaa sydäntä, kuinka hyvä hän on ja kuinka hänellä on ratkaisu kaikkiin meidän kysymyksiin. Ja se isä-suhde on tosi tärkeä tässä ylistyksessä. Ja avainsanoja ehkä tässä suhteessa on, niin se meidän usko, kun on suhde isän kanssa, niin se ehdoton hyväksyntä ja se identiteetti ja lapseus, kuinka me ollaan kuninkaan tyttäriä ja poikia ja kuinka meillä on ne lapsen oikeudet. Tällainen sananpaikko. Ja ihan tuosta roomalaiskirjeestä sanan, sehän on semmoinen niin kuin perusta. Meidän uskolleni 8.15. Te ette ole saaneet orjuuden henkeä, joka saattaisi teidät jälleen pelon valtaan. Olette saaneet hengen, joka antaa meille lapsen oikeuden ja niin me huudamme Abba isä. Hän on meidän isä ja hän tahtoo, että me tunnetaan hänet juuri sellaisena kuin hän on. Me uskallettaisiin aina luottaa häneen ja aina panna toivomme. Koko pelastussuunnitelmahan oli rakkauden suunnitelma meitä, koko ihmiskuntaa kohtaan. Että tämä sana voisi tulla meidän sydämessä niin kuin todeksi, niin että me aina uskalletaan, me tiedetään, että meillä on Abba isä, me aina uskalletaan häntä lähestyä, ei ole mitään estettä. Miksi ei epäonnistuneenakin? Ja juuri silloin me voidaan lähteä ylistämään ja kiittämään häntä. Ja silloin meidän elämä voi taas muuttua. Me aina oltaisiin, meillä on se lapsen mieli, että me uskalletaan rohkeasti tulla hänen eteensä keskeneräisenä ja tosiaan epäonnistuneenakin. Ja vielä roomalaiskirje 8. Mutta jos olemme lapsia, niin me ollaan myös perillisiä. Ja näistä te varmaan puhutte sitten, mitä se tarkoittaa, että me ollaan kuninkaan tyttäriä ja poikia. Jeps, ja sitten sä vielä jatkat. Vielä sitten jaksat. Viime vaihto. Muutamia käytännön asioita sellaisia. Elämän haasteessa ylistys on myös ase, kaikkia pimeyttä vastaan. Niin kuin muistatte, israelilaiset kohtasivat Jerikon muurit. Sielläkin otettiin ylistyskäyttöön, herra kehottiin näin. Sitten mä olen oppinut sen, että tämä mitä Sannikin tekee, niin mä kanssa kun mä ajan aina Malmille tuota järven päätä, niin varsinkin siinä vaiheessa, kun moottorit rupeaa loppumaan, niin mä ajattelin sitten valmiiksi ylistämään Herraa, koska mä tiedän, että ihan mitä tahansa eteen tulisi, niin mikään vuori ei ole niin suuri. Monesti tulee semmoisia hyvin ratkaisukeskeisiä tilanteita, tai ratkaistaviksi tarkoitettuja tilanteita, että ei aina tiedä, mitä se päivä alkaa, että semmoisessa duunissa, että kaikki ongelmat on tehty, tulee sitten, jos ei muuta saa ratkaista, niin on yhtään siinä tiimissä mukana sitten ja kaikenlaisia yllättäviä tilanteita voi tulla eteen. Ja sitten jos tietää, että on vaikeita jotain muita tilanteita, on myös kohtaamaan jotain asiakassuhteita, mitkä liittyy siihen työhön tai joku kauppasopimuksiin tai muihin, niin yleensä se ylistys tuo sen rauhan siihen, se vie sen turhan jännityksen pois siitä, koska Herra on aina suurempi kuin mitään muuta. Hän on hyvä ylistää ja hän on hyvä julistaa, koska kaikki se, mikä jossain tilanteessa yrittää jopa käydä meidän kimppuun, niin näkymättömästi kuiskutella sitä, että niin vaikeuttaa jotain asioita, varsinkin jos on menossa tekemään jotain hengellistä operaatiota mukaan, niin yleensä vastustajakin yrittää toimia.
No, sen on oppinut jo, että Herraa ylistämällä niin yleensä ne lähtee pakenemaan, koska ne vaan ei siedä sitä oikein. Oman perheen vaikeat tilanteet on ollut välillä tässä niin kuin lasten kasvuun haasteellista ja siellä on kaikenlaista tilanteita tulee eteen ja niissä on saanut sitten pähkäillä ja se on semmoinen tilanne, mä muistan, mä olin aamuna peräkkäin, niin mä laitoin ne niin kuin tilanteen, mä laitoin tuon viimeinen, mä laitoin tuohon eteen ja ne olkoon tuossa, mä ylistän Herran niin kuin voittoa niiden asioiden ylle. Että nyt kuunnelkaas nyt siinä, Jeesus on jo voittanut maailman. Ja mä olen hänessä. Me ollaan Kristuksessa, niin aina silloin, niin paljon kuin me voi olla niin hänessä, niin olen niin kuin niihin. Pääsen niin kunnolla kiinni sitten. Ja ylistys on semmoinen, jolla me siirretään aina asioiden jumaluun Herralle, meidän Jumalallemme. Ne ei ole niitä, jotka yrittää niitä hallita niitä asioita. Mieltä miellä oman elämäni hänen kuninkuudessa alle, koska hän on mun Jumala. Tänä aamuna, mulla on 4 viikkoa lomaa takana, ja tänä aamuna mä heräsin ja sanoin Sannalle, että hirveä vyöry tuli kaiken maailman työasioita, niin kun mä heräsin siihen. Mä yritin vähän vielä nukkua kauan itsepäin, mutta ei, mutta aina uutta. Mä ajattelin, että kamala, miten mä voin hirveästi noita asioita. Sitten mä taas muistin, että sama lääke. Mä laitoin siihen, että mä vähän kirjoitin niitä ylöskin vielä, kun tuli niin paljon, mä ajattelin, että kuunnelkaas nyt tämä. Julistan Herran kuninkuutta ja julistan Herran kaiken tämän yllä ja tämän yläpuolella. Tietysti se ne katosi, se vaiva katosi siitä ja se huolta ihan saman tien. Mutta siinä oli seassa oikein pari sellaista, mikä tuntui vähän sellaista vuorilta. Se olisi vähän vaikeampi. Muistan, mä katoin niitä silleen hengen silloin, kun yhdistin. Mä näin, kun ne rupeaa niin murtumaan. Mä olin revolisin mielen kohtaan, kun mä ensi viikolla. Että mä en ole sen. Mulla ei ole se ollut. Herra on aina ratkaista. Ja ylistyksen kautta niin aukeaa usein taivaan näkökulmaa asioihin. Kun me katsotaan niitä silloin taivaan perspektiivistä, niin se meidän tunne tai joku pelko, joka yrittää joskus hiipiä, niin se ei niin kuin kasvata sitä asiaa. Se on se mittakaava, mitä se ei sode oikeasti. Ja taivaan näkökulmassa on muutenkin. Siinä on luovuutta. Se on ratkaisukeskeistä. Siinä ei ole toivottu, mutta eikä siinä ole pelottu. Ja siellä takana on rakastella isä. Rakkaushan tarkoittaa kaiken pelon muutenkin. Ja Jumala on aina luoja. Ja meihin lapsiin, niin hän voi näihin tätä luovuutta aina antaa mukaan näihin maailmanratkaisuihin, että mielensä antaa sitä. Joskus ylistyksen aikana ja Herran läsnäolossa siinä, niin pyhänkin on tässä profetaalisia kuvia, tätä näkyjä. Ja monesti muutenkin silloin, sen ylistyksen aikana, niin monet muut sellaiset sielun äänet, mitkä pyörisivät mielessä, mikä on otettu arkeen tai muuhun, ne niin vaikeni ja ne hiljenee, koska on vaan niin kuin hän ja tämä todellisuus. Mieleen rakennetut uskomukset, ne ei pysty silloin vaikuttamaan. Tästä vielä, miten ylistys on asema. Psalmi 149, 6 ja 9, siellä sanotaan, että heillä on huulillaan Jumalan ylistys. Heillä on kädessään kaksiteräinen miekka. He kostavat viholliskansoille, kurittavat kansakuntia. He panevat kahleisiin niiden kuninkaat ja löyvät rautoihin mahtuneet. He panevat täytäntöön tuomion, jonka Herra on laissaan säätynyt. Tämä on Herran palvelijoiden kunnia tehtävä. Tärkeä on huulillaan Jumalan ylistys ja kädessään kaksiteräinen miekka. Sillä me voidaan kulkea. Eikä se, että me voidaan ylistää seurakunnassa, me voidaan ylistää kirkossa, me voidaan ylistää jossain kokouksessa. Me voidaan ylistää koska vaan. Me voidaan ylistää siellä autossa, me voidaan ylistää. Siis me voidaan ylistää, jos me mennään joku vaikeaan tilanteeseen, me voidaan ylistää vaikka mielessä. Työpaikalla tai jossain ihmisten kanssa, kun me ollaan jossain kokoontumisessa, jos me huomataan, että nyt rupeaa nousemaan jotain sellaista voimakasta, mikä rupeaa toimimaan niin kuin ihmistä vastaan, että se tilanne rupeaa menemään niin kuin vaikeaksi. Voidaan siinäkin mielessä me ruveta niin kuin ylistämään. Mä olen nähnyt, että ilmapiiri rupeaa muuttumaan. Kannattaa muuttaa.
Sä oot ihan raitiovaunassa, bussissa, juomassa, missä vaan voi ylistää. Joskus hiljaa itsekseen tai sitten ihan mielessään. Ei koskaan poissuljuttavaa. Koska me voidaan koskaan vaan ylistää häntä. Niin se vaikuttaa sinne meidän itseemme. Plus sitten, jos vähän tulee sitä ääntä, se vaikuttaa siihen, mitä ei salisi vielä niin näe. Että ylistys ja sanan käyttäminen on niin erittäin tehokas ase. Kaikkiin asioihin me voidaan ylistää niitä silloin. Herran voittoa ja Jumalan sanan totuutta. Monet teistä tietää vaikka Wurbrandin, joka oli siellä Romaniassa vankilassa. Olette kuulleet hänestä ja hänkin muisti yhtäkkiä, että ylistää Herran aika tilassa. Ja jos hakkaa niitä kahleita yhteen, niin saa sellaisen pienen leipäpalaa aina päivässä ja sitten otin iso limppu sinne. Niin kun se vanginvartija pelkäsi, että hän on vastuussa niistä, että jos vangit tulee hulluiksi, niin hän päästää myöhemmin vapaaksi muutenkin. Että hän oli Suomessa silloin kertomassa siitä tapahtumasta. Mun isä oli kuuntelemassa sitä ja kertoi siitä, että hän tuli jossakin muuten kuulemassa. Paavali ja Siilas oli siellä vangissa, niin päätti ylistää. Alle kirkko sovet aukesi. Mekin voidaan päättää ylistää omissa elämämme haasteissa. Me voidaan ylistää joka tilassa. Jesaja 6.1. Täällä on esimerkiksi nämä kolme jaetta, niin tämä alkaa tämä tuttu kohta. Herran henki on minun päiväni. Sähän on voitellut minut julistamaan ilosanomaa nöyrille, lähettänyt minut sitomaan särjettyjä sydämiä, julistamaan vangituille vapautusta ja kahdetuille kirvoitusta, julistamaan Herran otollista vuotta ja meidän Jumalamme kostunpäivää, lohduttamaan kaikkia murheellisia. Muistatteko, että tämä kolmas jae alkaa näin, että panemaan Sionin murheellisen päähän, antamaan heille juhlapäähinen tuhkan sijaan, iloöljyä murheen sijaan, ylistyksen vaipan masentuneen hengen sijaan. Ja heidän nimensä on oleva vanhuskauden tammat, hänen kirkkautensa ilmoitukseksi. Olkoon ylistys meidän kuulilla aina, että herran oikein pyydetään, että sä niinku rohkaiset meitä oikein meidän sydämessämme, että me voidaan niinku avoimin sydämin ylistää sua joka tilassa. Kun me nähdään meidän elämässä vuoria edessä, niin me tiedetään, että voitto on jo sinun. Ja niin kuin sä Jeesus sanoit, mä oon jo voittanut maailman, näkää peliä. Ja sä oot joka päivä meidän kanssa. Me voidaan kaikille vastuksille, mitä meidän elämässä on. Me voidaan ylistää sinun. Me voidaan julistaa sun voittoa niiden päälle. Me voidaan sinun herrauteen. Sun Herra kuninkuutta, mitä sä oot aina ollut, olet ja tulet aina olemaan. Sä olet kaiken sen yläpuolella. Nähdään me niitä ratkaisuja täällä maan päällä tai ei me nähdä. Me voidaan edelleenkin julistaa sitä ja voidaan ylistää. Koska me voidaan saada olla silloin rauha sydämessä. Meidän isällä on aina asiat hallinnassa. Jeesuksen nimessä. Voitko sanoa tämän vielä? No, tässä oli tämmöistä niin kuin arjen tapa myös ylistää, että suosittelen kaikessa tilassa. Ihan tuli tässä mieleen sellainen ylistyksen muoto tai ylistysuhri, johon tässä lopussa jotenkin minusta viittasi. Juuri siihen, että ylistyksellä Jumalan ylistys ja mitään tekemistä tunteiden kanssa. Se ei ole mitään tekemistä. Ja ylistysuhri on oikeastaan juuri sitä. Se on silloin, kun meidän elämä romahtaa täysin. Kun se tulee niin kulman takaa, että elämä jopa muskaantuu. Silloin psalmissa 50 puhutaan ensimmäisen kerran siitä. Siellä sanotaan näin. Uhraa Jumalalle kiitos. Täytä lupauksesi korkeimmalle. Aluksesi huuda minua hädän päivänä, niin minä tahdon auttaa sinua ja sinun pitää kunnioittamaan minua. Ja tuolla lopussa, joka kiitosta uhraa, se kunnioittaa minua, joka ottaa tiestänsä vaarin, sen minä annan nähdä Jumalan autuuden. Ja minä siunasin valtavasti se, että tämä on itselleni ollut semmoinen
ylistyksen muoto, joka on siitä syvimmästä kuilusta ja kuopasta vetänyt niin kuin ainakin sormet siihen kuilun reunalle. Et ei ole tarvinnut upota semmoisiin mielettömiin mustiin vesiin. Ja se, että tässä sanotaan, että hebrean kielessä tämän kiitos-sanan alkuperäisin merkitys on tyhjä käsi, avuton, voimaton käsi, joka ojennetaan Jumalalle. Ja hebrealaiskirje viittaa tähän samaan. Siellä sanotaan hebrealaiskirje 13.15, sanotaan näin. Uhratkaamme siis hänen kauttaan kiitosuhria Jumalalle joka aika. Se on niiden huulten hedelmää, jotka hänen nimeään ylistävät. Mm. Eli Jumala kunnioittaa meitä sillä hetkellä, kun näkee, että nyt meidän tunteet, nyt meidän niin kuin kaikki inhimillinen on niin kuin jotenkin lyöty lyttyyn. Ja jos me silloin pystymme sanomaan, kiitos Jumala, että sinä kuitenkin istut valtaistuun, sinä olet näidenkin, eli silloin me nostan taivaallisiin jollain lailla silloin. Ja se on hyvin niin kuin mieleen, sä tähän viittasit kyllä ihan, halusin ihan, että se on ihan täysin raamatullinen ohje, että uhraa. Se on vanhassa liitossa uhrattiin kaikkia uhreja, verisiä uhreja. Ja ne tuntuu jo meistä inhottavilta. No ei tunnu todella hyvältä myöskään kiittää ja ylistää Jumalaa silloin, kun tuntuu pahalta ja näin. Se on meidän uhrimme hänen. Oletaan sitten.